Miikka, ensimmäistä kertaa liiga risteilyllä. Minkälaiselta meininki tällä laivalla vaikuttaa? No aika hässäkkähän tää on. Ihan mukava tapahtuma. Ei tässä mitään sen kummempaa. Minkälainen kesä sulla on takana? Onko reenattu kova? No joo, kova on reenattu, hyvin on reenattu ja vähän ehditty lomaillakin siinä sitten, mutta tosiaan hyvin on reenit mennyt. Päävalmentajahan Nuoravirta nostaa sut yhtenä tulevana breikkaajana esiin. Mitäs itse mietit tästä kaudesta? No hyvä, jos on luottavaa, niin, mutta en mä mitään suurempia paineita ota, että katsotaan nyt miten menee. Minkälaista peliä sinä toivot, että Kärpät tällä kaudella pelaa? No kyllä meillä on nyt koossa semmoinen aika työteliäs joukkue, josta löytyy kyllä taitoakin ja aika tasainen nippu. Kiitos.